Morjensta. Se on torstaki aamupäivä nyt ennen puolta päivää. Sarviraktorilla on lähdössä kuvauskeikka. Mutta lähdetään kahtomaan mitä tuleman pitää. Yritetään saada vähän koneen videota nyt. Mutta palaat. Joo, nythän sitä saavuttiin sarviraktorilla kohteessa. Ja mikä se täällä on? Komi ja Volo. Konepalvelu väittää, ne on vetämässä täällä luisikko. Niin kuin näkyy. Siihen Lapioon. On amma mies. Tää mennä tuolta toiselta puolen kahtoon. Kyllä on hyvää mua. No on. Silmän kantamaton. Siihenpä passoo vein tullu. Kivi löydy. No on, siellä joku kiviikki. Joo. Kylläpä siihen passoida sitten mursketta ajaamaan kuin toinen puoli kaivetta. Onhan se vähän erinäköinen. Tämmönen on tämä ei kaivettu puoli nyt. Melko vesakko. Ja sitten kun kahtoo tämän puolen kuiten niin onhan se vähän eri näköä. Tuolta näköjään löytyy vähän kiviä. Se varmaan nappaloo ne pois. No, sieltä vaan kivi lähtee. Ja helppo. On se komii. Tämä oli tämä sama kone, mutta sillä mehtävideossa silloin oltiin. Se hakkas niitä puita silloin talavella. Vaan tuohon kohta teille sitten tuohon, niin jäätte vähän kuskin silmin niin touhuun. Majakoita on tullut katto täällä. No on. Jännän näköinen on tuo kaaha, pitää meidän se kahto. Se on tuommoinen erikoinen kaaha. No nyt se tullut takaisin, pitäähän meidän väärin. Noi se pannaa montun kiveen kuopan täätteen. Sitten vaan paina Sony avot. Siitä ei tiedä, että on kivi otettu sieltä. Sinne sipostelloon nuo mua. On se kätevä tuo enkko, niin kun se pyörii tuolla vaikka miten. Eipähän tästä oikein muuten mitään tulisikö sen jostain enkkoa. Joo, minäpäs laitan tuohon, käyn kysymässä tosiaan tuohon, niin saadaan tuohon koneeseen tuo kamera. Se on se ERC 145. ELM. En tiedä kaikkia merkkiä, mitä ne tarkoittaa. Aika uusi Volovohan tämä on. Aina on joku kiveen murkula tuo. Mutta joo, minäpäs kysyn tosiaan tuota kaivinkonekuskilta, että saadaanko me se tuohon koneeseen laittaa. Joo, otetaanhan sieltäkin video nyt ollaan.
siitä lähtee kerros tuota vanhaa ojaan pohjoja sivulla. On siellä ollut hälyvaloja, on tuolla katolla, että varoittaa muita. Näkyyhän tuo puhelinnumero, kun ollaan päättänyt. Sillä on monenlaista urakointia. Kannattaa soittaa, jos on kaivinkoneen tarvetta tai muita traktorurakointia. Löytyy kyllä varmaan apua monta. Thank you.
Joo. Nyt näytti kaivu. Tämmönen on tämä kaava. No on tämmönen. Tuolla näkyy kyllä tuommoinen siipi. Tuolla on varmaan hyvä ottaa kiviä. On se iso. Tuommoinen leikkuuterä. Joo. Lähet tähän tekemään videoja ja teet tämän kaivinkonekuski töihin. Sillä on vielä pitkä pätkä ees. Siinähän sitä vaan lähet. Onhan se kommee tämäkin. Onneksi ei sattunut mua lavaa matkaa. Olisin joutunut mua ajuun tässä vielä. Mutta ei mitään. Tilaat Kehän kanava ja palaat tähän uusilla videoilla. Tänään tulee varmaan vähän muutakin tuossa. Mutta... Ja kahtokkeen. Morjensta!